Keskustaa.
Jatka Tommi! Ja pallo liikkuu nopeammin! Lasse! Elis! Oli mukaan! Papu pysy siinä. Miten sä pääsit palloon? Oli sä jätty syöttövarjoon. Okko! Rapu voi mennä siihen pelaajan kiinni vaan. Hyvä on niin! Oni, Oni! Jäbä! Oni! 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 Lähdäs maaliin vaan! Jäbä! Se on ihan okko! Se on hyvä! Huoli on niin, just tehty iso viini, että onko pallo meille. Ja Aaten nyt hyvä! Pappu näyttäkö etupuolen! Jees, Tommi! Oliver, alempaa! Ikku!
loppuun, että voidaan pelaa myös sulle. Yeah.